Hei taas kaikki. Tänään tutustutaan Volkswagenin moottoriin. Tässä meillä onkin tällainen TSI-moottori. Katsotaan aluksi sytytystulppia. Näyttää hyvältä. Kärkiväli on sopiva ja värikin on oikea. Niin myös tässä. Ja tämäkin on aivan kunnossa, hieman tummempi. Mutta sitten tässä ykköspytyn tulpassa on kyllä jotain hassua. Tämä on mennyt todella hassun näköiseksi. Katsotaanpa, että onko täällä tarpeeksi öljyä. Kyllä, on oikein hyvin näyttävä moottori täynnä jäteöljyä. Hyvältä näyttää. Tässä nimenomaisessa moottoriyksilössä on se hyvä puoli, että öljyn voi tarkistaa tämän varsinaisen öljyn tarkastusreijän lisäksi myös tätä ykkössylinterin tulpan reiästä. Katsokaapas. Noin. Ja öljyä on siellä vaikka kuinka paljon. Näin. Luottakaa tekin luotettavaan Volkswagen laatuun. Näihin tunnelmiin täältä tähän. Hei vaan.